No niin, tervetuloa tänne leikkiviikolle. Tämä on videoresponssina tähän korkeiden paikkojen viikkoon. Eli tänään olemme kehittäneet tällaisen itse, tee se itse, pihakeinun. Nyt me leikimme samaa laululeikkiä. Sammakko sanoo däkädäkädää. Tässä testaamme samalla, miten tee se itse keinu toimii. Meillä tänään esileikkienä Harri. Hei hei. Ja keinun rakentaja, insinööri, filosofi Ilkka. No niin, Harri, näytäpäs, miten sinne istutaan. Hyvä. Sitten ei tullut.